No niin, tervetuloa takas Tire Gaming Channelille katselemaan vähän, kun me pelaillaan Project Zomboid. Me otettiin nyt ne juokset pois päältä ja pistettiin nyt mieluummin silleen, että zombei on insane määrä, eli niitä tulee olemaan ja paljon. Se on aika perus zombimeininki. Että niitä on oikeesti semmoja, että täytyy varoa isoja laumoja. Mutta ainakin meillä on fighting chance sen takia, että kun ne on kuitenkin suht hitait. Ja me pelataan taustalla meidän sneaky buildilla. Eiköhän me tästä päästäis vääntämään vähän jonkun näköistä story aikaiseksi tähän näin. Katsotaas. Ei meidän tarvitse nyt ottaa kirjojen mukaan. Otetaan myöhemmin sitten, kun ollaan löydetty joku jonkun näköinen kodin tyylinen paikka. Mutta toi generaattorikirja, se me otetaan mukaan saman tien, koska se me tarvitaan mahdollisimman nopeasti. Ja se ei ole kiva, jos semmonen häviää tai ei löydy. Tuot noin, ei me tommosia tarvita tuolla. Otetaan reisori mukaan, jos me halutaan vähän muuttaa meidän hiustyyli tai parta pois. Vaatteet olisi kiva löytyä. Eihän täältä mitään löydy. Ei kyllä täältäkään huoneesta. No. Sit ei parane kävellä nurmikolja jumman kautta, kun teit on nyt jo paljon se. No. Siitä sit lähetti. Ruuvimeisseri, kiitos! Joo, kyllä me nyt teijät saadaan hoidettua siitä. Ei mitään probleemaa ees! Vaatteet. Holsteri. Katotaas. Joo, tossa noin pistetään holsterin pistooli. Ihan varmuuden vuoksi. Otetaan nyt siitä sitten toi haulikkokin mukaan. Siellä näyttäis olevan paukkujakin. Kello. Hunting knife. No niin, kato, heti löytyy. Heti löytyy tavaraa, kun on vähän enemmän zombeja. Siellä ei oo paukku, niin me ei haluta sitä, mutta toi bulletproof vesti me halutaan. Nähä. Sihten. Tosta saadaan vähän suojaa. Vähän lisää, noin. Tulis tänne näin. Kaikki missä on jotain resistansseja, niin on meille vähän hyödyllistä, niin ei kuoltais välttämättä niin helposti. En mä halua sortseja, kun se ei suojaa meidän nilkkoja. Joo, me tiedän, että sä kävelet siihen viereen. Voitko mennä pois? Hus! Tule nyt sitten tänne.
Täällä oli kans jotain mielenkiintoista jossain poliisin raadossa. Joo, siit niin jacketti, kiitos. Pistoolis mukaan. Ja me tiedän, että zombi on paljon. Poliisiauto ole auki. Avaimi ei tarvitse olla, kun sulla on muuta hyödyllistä käyttöä. Ai. Ei. Sireeni. Sit lähetti. On paljon. Mä tuun ja joinkkasen tästä välistä komeesti tuosta noin. Herranjumala, teitä on oikeesti paljon. Tää täytyy varoa vähän. Siitä niin aidan yli. Siis aidan yli. Ei, ai, ai, ai. Joink. Heitä on paljon, tiedetään! Joo, ei tonne pihalle ainakaan. Saadaan ainakin se yhä poliisiauton hälytykseen puolet kaupungista siirrettyä sinne. Meillä on vähän turvallisempi liikkua. Tai niin me ainakin toivoisin. Nähtävästi tonne ei näytä olevan mitään asiaa. Mieluummin tonne keskustaan päästä enemmän. Ja me tullaan siitä ohi. Mikä toi zombi oli? Seinän läpi. Ja täyskäännös. Huhhuh.
Käytetään siitä vähän vettä pulloon. Puikka. Sähköthän siis meillä ei ole päällä, eikä myöskään vesi. Tuosta vähän ruokia mukaan. Ei mitään lusikko, yäk! Ottaako meillä olis paukkui tohon? No en tii. Muki mukaan. Mukiin vette. Pesismailla on suht hajala. Kiva. Revolveris on 5 kutia. Tarpeen tullen. Ei täällä nyt oo kymmenkunta zombi sen oven toisella puolella. Pitikin sanoa. Avain. Kiitos. Täät, joku, Neula, Ei huono. Naulat, kiitos. Pystyttäisikö me vähän korjaamaan tätä meidän, tuosta. Laitetaan piikit siihen. Sitten meillä pitäisi olla vielä muutamat naulat, vai onko? Ei. Joo, woodkule oli lähes tulkoon loppu, niin heittää se pois. Oi. Ihan puukko käteen. Tässä sulla oli mukaan? En tiedä, nyt tulee liikaa zombe. Joo, ei sen ikkunan kautta. Sori zombi, mä tuun ohi. Vähän liikaa zombe, ei. Kirjaimellisesti liikaa. No, sit vaan mennään. Hitto, siellä oli palomies. Ihan liikaa zombeja yhteen paikkaan. No.
Eli siis ei sinne. Sneakki-skilli kehittyy, kun me tässä näin mennään tälleen näin ohitte aika hyvää vauhdilla. Nyt kun löytäis jostain poliisiauton tai jonkun, missä on sireeni, niin me pystyttäis houkuttelemaan suurin osa zombeista poistua bensa-asemalta. Silloin me voitaisiin se bensa-asema ottaa meille itsellemme. Tai sitten me koitetaan onnea ja toivotaan, että se ylävarastolla ei olisi sakkiin niin paljon. Olisiko täällä mitään ruokaa? No? Sille. Tupakkia. Kuiva ruokaa. Ruokaa. Magasiinei. Magasiin. Tupakkei. Noin. Poltetaan yksi. Metalliputki. Oi helvetti. Joo. Sit taas menoks. Go, Jimmy, go! Jimmy, sä olet urheilija ja sä pystyt juoksemaan niitä karkuun ja sen muuten juokset niitä karkuun. Ei helvetti, miksi? Töitä on täälläkin niin paljon. Moro, mä tuun ohi. Ei, älä saatana pysähdy. Tuot autojen takaa, noin. Ja nyt pitäis olla line of sight rikottu niin, niin neitten ei pitäis. Niin jäätävän paljon. Ja sit sekin hajos. Metalliputki. Tuosta noin. Koko lauma siitä. Ei, ei, ei. Mikäs sus on kiinni? Ah, keihäs. Joo, tota... Tai mene se suunnitelma äkkiä pilaa. Oi oi. Minkä menit tekemään peli taas vaihteeksi? Ei mitään hyödyllistä.
Niin? Hui. Onks tää mitään hyödyllistä? Täällä on zombi muuten ollut sisällä. Hei. Please, anna mulla jotain hyödyllistä. Saha esimerkiksi. Lasit. Harava. Mä oon niinku huono. Huolin. Katsotaas mitä me täältä... Kyllä! Onks meidän inventori kui täys? Onni? Heitäis toi pistoli pois. Ei halua käyttää, koska se on lippaallinen. Ja voisin tehdä tyhmän tempun haulikon kanssa. Sorkkarauta niin huonossa kunnossa. Mä en halua sitä. Olis mennyt Garden saha vai? Kumpi painaa enemmän? Otetaan mieluummin toi tavallin saha. Vähän nätimän näköinen. Sillä ei kyllä mitään merkitys, mut... Noniin. Nauloja. Teippiä. Liimaa. Meillä oli vissiin ruuvimeisseli jo. Joo. Mä oon toisen mukaan varmuuden vuoksi. Lankaa, kiitos. Sakset puuttuis vielä. Että ne tulikin jo tänne. Joink! Jaa. Ehkä ei menäkään sinne. Mennään tonne puujalostamolle. Ja toivotaan, että siellä ei ole järkyttävän määrä zombeja sielläkin. Tää meinaa metäs näyttäis olevan. Okei. Looteit on paljon. Siellä olisi vihdoinkin sireenillä varustettu auto, mikä on zombien keskellä, joten siitä ei ole meille mitään hyötyä. Että täällä on vielä enemmän zombeja. Jaa. Tappas se haulikko käte. Käyvä tuot täräyttämäs. Hello! No.
sit juoksuks. Tuonne. Nauloi. Oi oi. Neula meillä oli jo. Vittu, tää peli tekee tästä kyllä taas vaikeet. Haulikko voidaan heittää pois, kun ei meillä ole enää ammuksia siihen. Voi jäädä tänne. Vittu, kun meillä on aseet vähän... Ei kaikki zombit tullu ainakaan tänne talon sisälle, niin ollaan suht. Kirves? No? On sekin jotain. Oi helvetti. Joo. Usees ollaan. Tuleeks sä nyt kaikki? Mitä? Joo, ei. Ja juoksuks. Kadun jokaista päätöstäni. Teitä on ihan liikaa. Ei, se on ihan sama mihin suuntaan me meen, niin niitä zombeja on niinku... Ihan järkyttävät määrät. Ei. Se kirves käteen. Ekki. Mut loppuu tila kesken juosta. Mä en tiedä yhtään mihin mennä näitten zombilaumojen kanssa. Oh, me ollaan niin pahasti eksyys, että me ei edes tiedä, missä me ollaan.
Öri näkyy, kuuluu! Helvetti Jimmy sun kanssas. Joo, mä kuulen kyllä. Ja näen kyllä. Ele buri. Isä. Teltta. Oh, onneksi teitä on vähän, teidät pystyy hoitamaan. Melkein lapiollakin. Muutaman zombi tulee peräs tuolta. Noni, annappas teltta. Heavy load, oh no. Putki maahan. Niin. Mieti. Telttareppuun. Sahareppuun. Naulatreppuun. Pullo. Sytkärit. Lehdet. Niin. Mieti. Pistoli ja itsemurha. Just kun me toivoin, että olisi vähän rauhallisempaa tiedot. Ei! Siellähän nämä kaikki on kyteksemässä tuo reuna. Mitä me teemme? Hei! Meillä on ruuvi meissäli. Onks se missä kunnos? Et huonossa kun... Onks sun bensaa? On. Onks sun batteri? Ei oo batteri takkuu tietenkään. Just niin tuuri. Toista autoa meidän kato, koska me joudun menemään otten näkökentällä. Jaha, sieltä tulee taas joku urveltamaan. Ei oo tää kirves maailman parhain ase. Se palokirves on paljon parempi. Tuolla oli yksi auto tuon metässä. Mä haluaisin tietää, että onko siinä akkua. Noin. Pikku hiljaa.
By the way, ei olla otettu mitään hittiä, me ollaan muuten vaan verisiä. Varotaan tota isoa laumaa, mikä tulee toi suht semikokonen lauma. Oi oi. Vielä yksi. Noin. Ja selkä! Tää on ollut kyllä yhtä non-stop kombattia juoksemista koko tää. Tämä jakso. Onks kellään avaint? Hetkinen. Sulla oli haulikko, se onks sun paukku? Se on. Ei oo! Miten teistä on kaikista akku loppu? Tuleeks se nyt joku? Sit katsotaan. Ja akku on loppu. Jeesus. Nyt on kyllä niin huono tuuri. Sit vaan mennä. Joo. Sieltä metän läpi. Ja ei. Oi ai. Äijäkin alkaa väsymään, meidän on pakko pysähtyä kohti johonkin. Kohta on pakko pysähtyä. Ja tuo, ei jumalista, se talous on järkyttävä määrä zombeja tossa. No, hei. Kuulkaa minut. Sneakki päälle ja vaihdetaan paikkaa.
sit. Ovi. Noin. Juu. Oisko täällä... Sledgehammeri. No. Hammeri. Joo, toinen sledgehammeri. Kolmas. Joo, mä tiedän, että ootte siellä ovella. Otas. Nostas toi ylös. Ja. Tuosta nosta. Nosta. Aha. Suurin osa tavaroista maahan. Tonne. Okei, vasara käteen. Ja toi tuuttekin on vissiin kaikki sitten. Meillä on vielä mahdollisuus saada tää paikka meille ottamaan molemmat. Noi. Ei helkutti. Mä saan yhden kerralla. Noin, siihen. Sit. Mene pois. Okei, nyt ei oo niin iso hätä enää. Pystyyks tommoses nuk... Pystyy. Pystyyks näistä kävelellä? Ei pysty. Meillä on teltta. Teltta tuohon. Niin. Sitten ota... Ei! Nosta. Ei, mutta tuolien läpi pystyy kävelemään. Pa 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 da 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 da.
nyt me ollaan jotenkuten suht turvas täällä. Toistaiseksi. Nyt me vaan tarvittais tota... Hitto, kun ei ehtinyt ottamaan niistä zombeis niitä vaatteit. Ne on taas pysty tekemään köysi alas. Joo, meillä on... Lappi on melkein rikki, me saatetaan tarvita sitä myöhemmin. Niin ei nyt hajoteta sitä. Haulikko jää nyt maahan. Mä en halua niitten... Niinku mä haluan ne poistua ovelta, niitä on nyttenkin siellä ihan tarpeeksi. Entä taas meidän kirveen kuntoon? No korjataan. Joo, hyvä. Saatiin vähän siihen durability takas. Damage on lähestulkoon täysin, se on suht hyvä meille. Vedäpäs siitä. Eläpäs vedäkään sitä. Meillä on pekis jo, elikkä syödään puolet tosta cupcakeista. Noin. Missäs meidän sytkärit? Hei, nyt me puuttuu tavaraa. Hakkaaks ne tota ovea? Ei. Joo. Pistetäs meidän ruuat tohon kaappiin. Sytkärit meillä on tossa, tulitikut on niin. Naulat voidaan jättää tonne ja saippua ja niin tuo ja neulakin voidaan pistää sinne tuolta. Pistetään yksi screwdriveri. Katotaas. Saha voidaan jättää. Meillä on ruuat tossa. Kyllä niinku, jos me saadaan pidetty ne zombit tuona, eikä ne nyt päätä yhtäkkiä tulla ja tuhota kaikkea tosta noin, niin me pysytään hengissä täällä jonkun aikaa, ettei ole silleen mitään hätää, mut kyllä mä niinku haluaisin päästä vähän seikkailemaankin tuolta. Noniin, ja nyt se rööki naamaa. Mihinkäs mun juotava on hävinnyt tuolla? Kato, hermostuneisuus lähti heti pois, kun veli röykin naama. Hyvä mies. Mm-hmm. Toi ei lupaa hyvä. Joo, katsotaas meidän tämänhetkinen varasto. Meillä on ruokaa, meillä on vettä, meillä on viinaa. Meillä on työkaluja. Meillä on myöskin aseita. Sampaa. Mut me tarvitaan puuta ennen kuin me voin tehdä täällä. Ja me tarvitaan köysi ennen kuin me voin täältä pistää meidät täysin turvaan. Täysin turvakeino on se, että sä hajotat lattian ovenees, niin ei ne tänne pääse. Tai rikkoo nuo portaat tosta sisältä. Se on kyllä vähän hölmö taktiikka, mitä monet ihmiset käyttää tässä pelissä. Se toimii. Mutta. Aha, nyt sit tuli se jano. Meillä on vettä. Voitaisko mieluummin tehdä tota noin. Cooking. Ei meillä ollut vissiin, ei ollut kahvia, eikä ollut myöskään. Joo. Siitä niin mukillinen vettävä naama.
Hetkinen, meillä on tyhjä kuppi vettä, joten maahan. Frying paniin ei saanut laitettu vettä, luulis kyllä. Siihenkin mahtuisi vähän vettä, mutta ei näytä mahtuva. Mites pitkään me ollaan nyt videoitu tätä? 50 minuuttia. Siellä on kato, oves hakataan siellä ja tuo noin ja... Mut joo, nyt ollaan suht koht hyvin selvitty. Seuraavassa jaksossa me voitais yrittää saada tää... talo puhtaaks nois zombeiks. Zombeista. Tai joku keino, millä me päästään alas turvallisesti. Me voidaan nukkua kyllä tää ulkoon ihan hyvin. Koska meillä on... vissiin outdoorsmani täällä jossain. Joo, meillä on slow heal ja slow learni. High thirsty. Thin skin, prone to illness, smokeri, unlucky, weak stomach, inconspicuous, graceful, outdoorsman, fast reader, dexterous, cat's eye, burglar, Sunday driver, athletic ja strong. Me ollaan niinku fyysisesti me ollaan niinku erittäin hyvin, me opitaan erittäin hitaasti kaikkee. Sen takia meillä on fast learni, ei fast readeri. Pystytään lukemaan nopeasti kirjoja tarvittaessa. Katsotaan vähän näitä reunoita. Siellä on zombeja. Paljon zombeja. Meinaaks ne niinku... millä me tommoset määrät zombeja mukaan saadaan tapettua? Mitäs tällä puolella sanotaan? Lisää zombeja nähtävästi tuli sisäänkin jo. Tuo näyttäis olevan paljon porukkaa. Sitä mä kyllä ihmettelen, miksei ne tullut tätä ovea hakkaa. Tai sinne odottaa tossa hirveä rykkelmä just tossa oven takana. Mitä mä just vähän pelkään, että siinä käy niin. Mutta se on... hetkinen. Mä en käytä kelloa muuten tässä näin, koska me tiedän mitä tapahtuu, kun se kello alkaa pärisemään. Uskalletaanko nukkua? Selvästi ei. Hajosko toi ovi tuolta? Ei, kyllä se... ovi on vielä hengissä. Se on mielenkiintoista. Mut hei! Tästä jatketaan. Se on morjens.